Tehdään tämmöset kohtaus toisen näytöksen alusta. Matti Kurikka on kokenut valaistumisen, saanut itsensä ihmeellisen voiman ja pari vuotta mietiskeltyään hotellihuoneessa hullua soitellen on saanut vision ja ilmestyy Masalan pellolle, tälle samalle pellolle, missä te olette. Joo, pistäkääs lapiot heilumaan. Hei! Kuuluu suomalaiset kiroilua sen verran, että ymmärtää, että on suomalaiset. Joo, sillä on niinku lehtiä taskussa, mutta se katsoo, että kukaan ei irrottanut töistä, se hetken aikaa kattelee sitä ja sit se huilu tulee oikeastaan siitä, että josko tällä saisi tätä porukan lopettamaan. Että Viljo. Oot silleen, että sä kasvat tänne. Mennään vielä kerran. Lähden vaikka sinä. Joo. Atte saa estettyä hankkeen. Joo, sitten luovuttaa ja lähtee nainen pois siitä. Joo. Jussi kysyi sulta, ja kenenkäs poikia, että mikä hänen nimensä on, niin sit sä vastaat. Niin sä itse asiassa kerrot, näytät tuo Tuukkaa ja sanot, että Uolevi Hyvönen Masalasta. Joo, se on sun repliikki. Uolevi huutaa sieltä, että Viljo perkele pois sieltä. Viljo perkele pois sieltä! Elä menee! Joo, kun se ei tuu, noin. Jumalautassa! Onko sä lapsen mukaan? Joo. Inkeriläinen kansansävelmä. Joo, mennään vielä kerran. Sä voit, Viljo, kuljeskella laiskana kattelemassa sekä naisten että miesten töitä. No ole hyvä. Kurikka ilmoittaa, että antakaa heidän tulla. Että Viljo. Kenenkäs poikia? Kenenkäs poikia sitä ollaan? Meinaan, että mikäs hänen nimensä on? Uolevi Hynönen. Joo, ja me Ville vähän tonne ton selän taakse ton Kurikan. Jos sais nurtsin, siistin nurmikon johonkin paikkaan, ensi jotain mennessä kasvaisi jonkun näköiseksi.